Ymmärrät suomea, mutta kun pitäisi puhua, pääsi on yhtäkkiä tyhjä. Sanat ovat siellä, mutta ne eivät tule ulos. Suusi haluaa puhua, mutta aivosi pysyvät hiljaa. Se on turhauttavaa, vai mitä? Et ole yksin. Monella Suomen opiskelijalla on sama ongelma, mutta tässä on hyvä uutinen. Se ei ole heikkoutta, se on vain harjoituksen puutetta. Tänään opit, miten ajattelet nopeammin ja puhut rohkeammin suomeksi. Ei täydellisesti, vaan aidosti. Näytän sinulle yksinkertaisia keinoja ja harjoituksia, jotta sanavarastosi herää ja puheesi nopeutuu. Tiedätkö, mikä on monen opiskelijan suurin ongelma? He ajattelevat liian hitaasti ja puhuvat epävarmasti. Kuvittele, tunnet sanat, mutta ne tulevat myöhässä. Se kuulostaa hitaalta, täynnä taukoja. Kuin tietokone, jossa on liikaa ohjelmia auki. Ja outoa kyllä, nämä ihmiset ovat usein hyvin fiksuja. He ymmärtävät paljon, he tietävät paljon, mutta eivät saa ajatuksiaan nopeasti ulos. Se tekee tyytymättömäksi. Päässä kaikki on selvää, mutta puhe jumittaa. Mutta tämän voit muuttaa. Tänään opit, miten poistat lukon. Ajattelet nopeammin ja puhut varmemmin. Iloisesti ja ilman painetta. Saat käytännön vinkkejä ja selityksiä tieteestä. Katsomme, miten aivosi toimivat suomea opetellessa. Miksi ne joskus reagoivat hitaasti? Ja miten voit muuttaa sen? Opit tekniikoita, jotka helpottavat puhettasi. Ilman monimutkaisia sääntöjä. Tänään ei puhuta kieliopista, vaan psykologiasta, yksinkertaisista keinoista ja arjen esimerkeistä. Älä huoli, jos sana on vaikea, selitän sen heti. Näin pysyt varmana virrassa. Lopussa et vain ymmärrä enemmän, vaan ajattelet nopeammin ja puhut selvemmin. Pääsi toimii kanssasi, ei sinua vastaan. Ja juuri se erottaa opiskelun oikeasta puhumisesta. Aloitetaan siis. Ensiksi. Monet kääntävät mielessään. He ajattelevat ensin äidinkieltään, sitten etsivät suomen sanan ja yrittävät tehdä lauseen. Se kestää liian kauan. Ei ihme, että takeltelet. Tutkimukset osoittavat, että aivot kuluttavat paljon energiaa, kun vaihto kahden kielen välillä on jatkuvaa. Siksi moni tuntee väsymystä tai jumin puhuessaan. Se on kuin ajo käsijarru päällä. Pääset eteenpäin, mutta hitaasti ja vaivalla. Toiseksi, moni pelkää virheitä, he haluavat täydellisen lauseen oikealla kieliopilla ja sopivalla päätteellä. Mutta kun he miettivät, aika kuluu. Hetki menee ohi ja lopulta he eivät sano mitään. Muistan yhden opiskelijan Espanjasta. Hän ymmärsi kaiken, mutta pysyi hiljaa puhuessaan. Hän pohti kielioppia, onko se partitiivi vai nominatiivi. Onko verbi oikein? Kun hän mietti, keskustelu oli jo ohi. Ja sama tapahtuu monille. He haluavat puhua oikein, mutta ajattelu estää. He eivät puhu, he analysoivat, mutta puhuminen ei ole koe. Kieli on liike, ei pysähdys. Jos ajattelet liikaa, rytmi katoaa. Kun hellität, alat puhua. Täydellisyyden tavoittelu jumittaa. Psykologiassa tätä kutsutaan yliajatteluksi. Aivot ovat niin täynnä sääntöjä, ettei luonteva virta ole mahdollinen. Tiedät tämän, haluat täydellisen lauseen, mutta hetki on poissa. Äidinkielisetkin tekevät virheitä, mutta he jatkavat puhumista. He luottavat kieleensä. Avain on kurinalaisuus harjoittelussa, rentous puheessa. Harjoittele säännöllisesti, mutta pysy rentona. Aivoillamme on 2 järjestelmää. Järjestelmä 1 on nopea ja automaattinen. Järjestelmä 2 on hidas ja pohtiva.
Kun opimme suomea, käytämme ensin järjestelmää 2. Mietimme kielioppia ja sanajärjestystä. Mutta sujuva puhe tarkoittaa, että sanat siirtyvät järjestelmään 1. Se on automatisointia. Kuten tanssissa alussa ajattelet joka askelta, myöhemmin liikut vain. Alussa lasket askeleita, mietit oikeaa jalkaa ja joskus astut varpaillesi. Mutta mitä enemmän harjoittelet, sitä paremmin tunnet rytmin. Jonkin ajan päästä kehosi liikkuu itse ilman ajattelua. Tätä tarvitset myös puhujana. Kielellä on oma tahtinsa. Ensin mietit joka sanaa, myöhemmin lause tulee itsestään. Kun harjoittelet tarpeeksi, sanasi tanssivat yhdessä sujuvasti ja kevyesti. Muistan yhden oppilaan Italiasta. Hän kirjoitti täydellisiä tekstejä, mutta pysähtyi melkein joka sanan jälkeen. Vasta kun hän alkoi toistaa ääneen ja harjoitella dialogeja, suomensa vapautui. Hänen aivonsa lopettivat ajattelun, ne reagoivat. Ja juuri se on tavoite. Vähemmän analyysiä, enemmän reaktiota. Tieto muuttuu rutiiniksi, säännöt muuttuvat tunteeksi, kieli muuttuu liikkeeksi. Tutkimus osoittaa, hitaan ja nopean puhujan ero ei ole kieliopissa, vaan siinä, kuinka nopeasti sanat haetaan. Mitä useammin käytät sanaa, sitä nopeammin sanot sen. Tämä tarkoittaa sinulle, toista tärkeitä sanoja ja fraaseja säännöllisesti. Ei 1000 sanaa kerran, vaan 100 sanaa 100 kertaa. Näin treenaat aivosi reagoimaan nopeammin. Harjoitellaan nyt, kysyn sinulta ja vastaat heti. Ilman miettimistä vain yksinkertaisia lauseita. Valmis? Ensimmäinen kysymys. Missä asut? Hienoa. Toinen kysymys. Monelta nouset aamulla? Täydellistä. Kolmas kysymys. Mitä teet viikonloppuna? Mahtavaa. Neljäs kysymys. Kenen kanssa puhut usein suomea? Loistavaa. Viides kysymys. Mitä musiikkia kuuntelet mielelläsi? Kaunista. Kuudes kysymys. Mitä teet vapaa-ajallasi? Hyvä näin. Seitsemäs kysymys. Minne matkustat kesällä? Upeaa. Kahdeksas kysymys. Miten kuljet töihin tai kouluun? Erinomaista. Yhdeksäs kysymys. Mikä on lempiruokasi? Loistavaa työtä. Juuri näin harjoitat aivojasi. Ajattelet vähemmän, reagoit nopeammin. Ja joka kerta kun vastaat ääneen, suomesi sujuvoituu. Monet luulevat, etteivät ole tarpeeksi älykkäitä, koska puhuvat hitaasti. Se ei pidä paikkaansa. Tutkimukset näyttävät, puhenopeus ei riipu älykkyydestä, vaan harjoittelusta ja rutiinista. Jokainen voi oppia reagoimaan nopeammin, kuten voi opetella juoksemaan tai kirjoittamaan nopeammin. Muista, nopea ajattelu ei tarkoita taukojen puutetta. Myös äidinkieliset pitävät taukoja. Erona on, että he käyttävät taukoja viisaasti. He sanovat vaikka ei, tai mitenköhän ja voittavat aikaa. Tämä on sujuvan puheen salaisuus. Näin kuulostat varmalta, vaikka mietitkin hetken. Tänään näit, miksi moni puhuu hitaasti, kääntämisen, perfektion ja harjoituksen puutteen vuoksi. Mutta voit muuttaa sen. Puhu enemmän, ajattele vähemmän. Toista fraaseja, harjoittele dialogeja, rakenna rutiineja. Käytä tauot sanoihin, älä hiljaisuuteen. Näin puhut selkeästi, nopeasti ja aidosti. Aivosi reagoivat automaattisesti ja suomesi kuulostaa elävältä. Nyt puhumme pelon psykologiasta. Miksi perfektionismi jumittaa sinut ja miten hiljennät kovan sisäisen äänen? Ensimmäisessä osassa näimme, että moni puhuu hitaasti, koska kääntää jatkuvasti tai puuttuu rutiineja. Mutta taustalla on jotain syvempää, virheiden pelko.
Tämä pelko lukitsee aivot. Tiedät, mitä haluat sanoa, mutta pää vetää käsijarrun. Pieni ääni kuiskaa. Ole varovainen, älä sano väärin. Juuri tämä ääni pysäyttää sinut. Neurobiologit kutsuvat tätä amygdala-efektiksi. Kun pelkäät, pelkokeskus aktivoituu ja puhekeskus sammuu. Haluat puhua, mutta kehosi sanoo stop. Muistan opiskelijan Puolasta, hän kirjoitti täydellisiä tekstejä, mutta keskustelussa hän vaikeni. Jokainen sana oli testi, jokainen tauko virhe. Hän halusi kaiken oikein ja juuri se teki hänet mykäksi. Perfektionismi on kuin jarru. Jos tarkistat jokaisen sanan puhuessasi, rytmi katoaa. Kuvittele, että haluat tanssia, mutta mietit jokaisen askeleen oikeutta. Liikut tuskin lainkaan. Kieli on kuin tanssi. Sinun täytyy uskaltaa astua joskus väärin. Vain niin syntyy liike. Monet pelkäävät, että heitä nauretaan. He luulevat, että suomalaiset nauravat virheille, mutta se ei pidä paikkaansa. Todellisuudessa useimmat iloitsevat, kun puhut suomea. Virheet näyttävät rohkeutta. Hidas puhe ei liity kieliopin puutteeseen. Se on pään, ei tiedon ongelma. Monet ajattelevat liian monta asiaa kerralla. Kielioppi, sanasto, ääntämys. Se on todellista moniajoa päässä ja se kuormittaa aivoja. Aivot yrittävät kontrolloida kaikkea ja unohtavat tärkeimmän, puhumisen. Sitten tulevat pelko ja paine tehdä kaikki oikein. Ja niiden mukana perfektionismi. Tällöin amygdala aktivoituu, aivojen pelkokeskus. Se hälyttää. Kehosi luulee, että olet vaarassa. Sydämesi hakkaa, suusi kuivuu, pää jumittaa. Ajattelusta ja puheesta vastaava osa sammuu. Haluat puhua, mutta mitään ei tule. Ei siksi, ettet osaisi, vaan siksi, että aivosi suojelevat. Siksi suomesi kuulostaa hitaalta ja epävarmalta. Ei tieto pysäytä sinua, vaan pelko. Puhutaan ratkaisuista, ei kieliopista, vaan mielestä ja tunteesta. Ensimmäinen askel, vähemmän moniajoa. Puhuessa sinun ei tarvitse miettiä kaikkea yhtä aikaa. Ei kielioppia, sanajärjestystä ja ääntämystä samanaikaisesti. Keskity tärkeimpään, viestiisi. Sano vain se, mitä haluat sanoa. Mieluummin selkeästi kuin täydellisesti. Toiseksi, hyväksy virheet. Virheet eivät ole tyhmyyden merkki. Ne näyttävät, että opit. Jokainen virhe todistaa, että olet rohkea ja toimit. Kolmanneksi, harjoittele rentoutta. Kun puhut rauhallisesti, opit nopeammin. Rentoutunut puhe avaa aivosi, stressi sulkee ne. Kielipsykologia kutsuu tätä affektiiviseksi suodattimeksi. Kun pelkäät, portti sulkeutuu. Kuuntelet, mutta aivosi eivät tallenna. Kun rentoudut, ovi aukeaa taas. Sanat virtaavat helpommin, vähemmän pelkoa tarkoittaa enemmän kieltä. Vähemmän kontrollia tarkoittaa enemmän luonnollisuutta. Tavoitteesi ei ole kuulostaa täydelliseltä, vaan aidolta. Puhejännitys ei ole heikkouden merkki, se on normaalia. Jokainen, joka opiskelee uutta kieltä, tuntee tämän, mutta voit hallita sen. Ensimmäinen keino, hengitys. Kun olet hermostunut, hengitä syvään. 3 sekuntia sisään, 3 ulos. Tunne, kuinka kehosi rauhoittuu. Näin rauhoitat hermostosi ennen puhetta. Toiseksi, salli virheet. Sano itsellesi, 3 virhettä per keskustelu on ok. Se laskee painetta, saa tilaa puhua, et epäillä. Kolmanneksi, puhu ystävällisesti itsellesi. Sano mieluummin
Yritän vain kuin en osaa. Nämä pienet lauseet muuttavat ajatteluasi. Ne sammuttavat pelon ja tekevät sinusta rohkean. 4. Harjoittele muiden kanssa. Opettajan, ystävien tai harjoituskaverin tulee kannustaa, ei vain korjata. Sano jotakin, vaikka se ei ole täydellistä. Tärkeintä on, että sinut ymmärretään. Kun uskallat puhua, treenaat suuta ja itseluottamusta. Hengitä, puhu, tee virheitä ja pysy lempeänä itsellesi. Näin suomesi kuulostaa aidolta ja luonnolliselta. Nopeampi ja fiksumpi puhe ei tarkoita suurempaa tietoa. Se tarkoittaa nopeampaa reagointia. Ei enemmän ajattelua, vaan enemmän tuntemista, puhumista ja virtausta. Tavoitteesi ei ole tietää kaikkea, vaan käyttää vapaasti sen, minkä jo tiedät. Automatismit voittavat murehtimisen. Toisto voittaa perfektion. Rakenne, tarinat ja rauha, nämä ovat työkaluja. Kun harjoittelet säännöllisesti ja uskallat puhua myös virheillä, suomesi elää. Rohkeus on tärkeämpää kuin kielioppi. Se, joka puhuu rohkeasti, puhuu lopulta sujuvasti. Nyt on sinun vuorosi. Kirjoita alle kommentteihin, mitä tekniikkaa aiot kokeilla. Kerro, mikä toimii sinulla ja innosta muita. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja tilaa kanava, ettet missaa uusia harjoituksia. Täällä et opi vain suomea, opit rohkeutta. Jatka puhumista, pysy mukana, kasva. Suomesi on aitoa, koska elät sitä.